Ei, Konnan. Toukat on ylimpänä ja madon pohjalla. Ettekö te ennen varastanut matoja? Voi pahuus, mites noi on hereillä näin aikaisin? Millainen Lardiliero riistää työtä tekeviltä kansalaisilta vapauden saada helppoa ja elävää kalapyydystä? Ei, äiti. Juhu! On Raitsenkin hyperhiirulaiset. Nyt saatte maistaa meikäläisen moukaria. Hää? Rätkähiiret Marsista. Kuvernööriehdokkaat kilpasilla. Nostetaan kytkintä, proffa. Meillä on limainen lasti toimitettavana. Nostaja nokitus 4 miljardia 221 nyt! Turbo! Lukkeeks musta leikkaa kakkoviiva pitkiin? Askartelu kehittää, Veikka. Saaks liittyä leikkiin? Juhuu! Pinski, liikkuvuuden ihmelapsi on kuten aina voitolla! Juhuu! Limakaupunki. Tää ei oo pelkkä jobi. Tää on seikkailu. Oh man! Ja minne sit moto? Etana-markettiin. Mihin leipäystä tarvitsee koko kontillisen limamatoja? Ei oo hajoo, ehkä se järkkää pientä plutolaista illanviettoa. Eikä karata kattooks meidän nimet vieraslistalla. Arvaus on sun nappiin, Veikat. Kalanaama on järkännyt oikean luokkakokouksen. Se on yksi oma Jack Monterey Isopon Vegasista. Ja Gerard, mikä se nyt oli, New Orleansin haiseva pääjehu. Kuka toi Mozzarella Maharaja on? Ja miksi ne kokoontuu? Lähdetään ottaa selvää. Tervetuloa matalaan majaani. Niin mukava nähdä teidät. Alkuruuat? Fiti. Juu, olkaa hyvä. Matoja. Kiitti vaan, moro. Mä en oo mikään hepsan keikka. Päivällinen on katettu. Olkaa hyvät ja istukaa, ystäväiseni. Olen pahoillani. Senkin amatööri. Pyydän anteeksi, hän on vain ekstrana. Ups. Ja punastuttaa. Voilà, bon hepatiite. Tämä se oli hyvä seppus. Loistavaa. Teidän haisevan hilpeä hidalkoisuutenne. Poski poskeen, peffa peffaan, Pluto se kasvaa kun muut vaan vettaa. Sillä lailla. Miellyttävää. Tuskaiset toverit, Pluton on määrä kiristää maanryöstöaikataulua. Huomisesta alkaen käynnistämme täysimittaisen invaasion. Ja kun maa on vallattu, tulen nimittämään planetaarisen kuvernöörin.
Olen kutsunut teidät koolle päättääkseni, kuka teistä soveltuu virkaan. Kaikista Pluton pomoista te 4 olette parhaimpia, älykkäimpiä ja kaikkein Hei Juusto, miten sinä täällä teet? Tahkoon oli tarkoitus isännöidä tätä kokousta. Tahko on estynyt teidän suuruutenne. Hän sairastui limamatosalmonellaan. Ja Toipilan ystävänä minä tarjouduin toimittamaan isännän tehtävät. No niin. Koska nyt löysimme itsemme Chicagosta emmekä Detroitista, meille tarjoutuu mielenkiintoinen tilaisuus järjestää pieni kilpailu, johtuen siitä, että Chicagon jaosto ei ole kyennyt ratkaisemaan päästäisongelmansa. Planetaarisen kuvernöörin virka menee pomolle, joka eliminoi prätkähiiret siihen mennessä, kun minä saavun invaasiojoukkojen kerran. 12 huomenna! Oi äiti, olonko viimeisellä karkin lastenkemuissa? Avittaakseni tehtävässä olen nimennyt jokaiselle pomolle yhden superkelmin. Näin ollen haisevin voittakoon. Elia pomoa, superkelmit ja plutolaisinvaasio hoidettavana. Jep, tuikin tavallinen työpäivä Chicagossa. Tarjoilija, pullo öödi yleistä käymälää. Hei, tää on yksi niistä palkintopäästäisistä. Eiks mä saakka tippiä? Teistä se on tulossa mureeta hiirihöystettä. No, meillä on vähän erilaiset keitokset mielessä. Revityt plutolaiset kuorrutettuna hännän heilutuksella. Valmistautukaa kokemaan universaali harmonia tuon puoleisessa. Tuon tullopihan kotiolot mieleen. Hei pelurit, teillä alkoi just tappioputki, joten turha satsata enää. Ja siinä tapauksessa kerätään kipsut ja kuitetaan kalanvelat. Päivällisviihdettä. Mahtavaa. Veikata, mehän ei paita tantereelta. Mut meillä on muitakin apajia. Juu, prätkät! Kaksinaamaiset liejutukot haluu muuttaa maan kissan hiekaksi. Kaksinaamaiset veitti jalat suusta. Ennemmin koirasta loppuu neste, kun noilta äijätä metkut. Come on äijät! Hei, täällä oli sähkö herran kaudalle. Kiitti teillekin.